moni. Laitetaan se nyt kuivumaan. Se voi olla kyllä määtä. Niin, kun se on niin kauan ollut. Ja jo tää kaikki täältä, niin se. Ja eikä se nyt niin iso on, mitä se aluksi näytti, kuin paksu kuori. Niin. Moikka. Yöllä tullut vettä ihan reippaasti. No näyttäis 20 milliä. Sillä aikaa, kun me siellä reissulla oltiin, niin oli 2 milliä tullut. On kyllä tänään tosi synkkää. Kello on jotain 9. Isäntä aamu tuimaa tuota pahkaa tuolta kannosta sahaili. En tiedä, onko se nyt sitten hyvä vai ei, mutta on se nyt sahattu pois sieltä. Pääskysetkin parveilee nyt jotenkin ihan kauheasti tässä. Tänään pitäisi taas sitten edistää tätä pihaprojektia. Esitin sellaisen toiveen, että jos tästä nämä penkit, mitkä pitäisi tulla sinne takapihalle, niin vähän pyöristäisi noita kulmia, niin mä nyt sen jälkeen sitten alkaisin sutimaan niitä. Käytiin Lahdessa ja nyt on sitten ostettu tätä valttikoloria ja tuossa on toi koodi, mitä se nyt sitten on. Elikkä pähkinäpurruskeita. Tää on sit sama saunaan. Pihasaunaan vaan. Niin nää tulee sillä värillä. Mun pitäis käydä irrottamassa sieltä se kaide, että no, se on nyt märkä, sitä ei pääse kutsutin. Sitä ei tule tänne kuivumaan. Mä käyn sen irrottamassa ja tuon tänne, niin se kuivuu, niin sitten jossain vaiheessa pääsee sen sutimaan. Riittääkö kerta? Ei nyt ihan riitä. Ne nyt olis. Valmiina. Penkit jää siihen nyt kuivumaan tuosta maalista ja toi sillankaide, niin sen täytyy antaa nyt kuivua, kun se siellä vesisateessa oli, niin ei sitä voi vielä maalata. Mutta lähdetään katsoa, mitä muuta ton maalin lisäksi niin mä ostin. Kekkilä
Garden erikoismultaa, havu ja rodomulta. Eli 2 tuollaista 40 litran säkkiä. Ja mille ne sitten on ostettu, niin on nyt täällä. Eli 2 kappaletta rohtokataja. Mä ihastuin näin. Niin en voinut vastustaa kiusausta, niin otin. Nää tulee siihen sillan tykö. Silleen mä nyt oon päättänyt. Ja nää on siis K-raudasta. Sieltä mistä se maalikin ostettiin. Ja Prismassa oli sitten mansikan taimet, niin -70%. Tää on polkkaa. Niin 50. Tuossa on 10 tuossa yhdessä laatikossa. Ei ne nyt kovin häviä ole, mutta nyt hintakaan ei ollut kovin kaksinen, kun ne oli -70%. Niin otin nyt sitten, katsotaan, ei tuu suurta tappioa, jos eivät en onnistu. Kun ekaa kertaa sitä mansikkamaata pitäisi perustaa, niin ehkä ihan hyväkin sitten, että ei nyt ainakaan kauhean kalliit taimet sitten mene plörinäksi. Katsotaan mitä noista tulee. Kun tosiaan nyt tää on täällä kynnetty, niin pitäisi päästä sitä sitten vielä nyt jossain vaiheessa sitten laittamaan. Siinä olisi tosiaan tarkoitus vähän mansikkamaatakin tulla. Siis ihan pieni mansikkamaa, että ei mitään isoa. Että sellainen, että pääsee vähän mansikan makuun, että eihän tuollaisesta 50 taimesta, niin eihän siitä nyt varmastikaan, vaikka kaikki onnistuisikin, niin mitä säilöntää riitä, että just sen verran, että saa napsia sieltä silloin tällöin mansikan suun. Mut joo, niin nyt mulla olisi tarkoitus ne rohtokatajat iskee tänne maahan. Lapiohommaahan se nyt sitten olisi. Ja tähän ne tulis. Siitä sitä pitäisi lapioida. Tuulen kanssa toi reijän paikka, niin nyt olisi kaivettu ensimmäinen potero. Vaikeita chippejä, vaikeita putteja takaisin. Vähän hidasta, kun tarvitsee tuohon ämpäriin ottaa aina ylimääräinen. Kyllä siellä jonkun verran nyt jo tähän aamupäivään. Joka on kuskannut vekeä, sinne tulee nyt ihan uudet hiekkaa pohjille ja sitten muulla. Ja sen toisen rohtokatajan paikka tulee olemaan tuolla, missä on toi lapio. Mä nyt sitten kuitenkin päädyin näihin katajiin. Aikana ajattelin niitä 6 ja sitten ajattelin sitä jotain kärhöä, mikä sitten tuohon kaiteeseen. Kaidetta pitkin voisi kasvaa, mutta niin iso. Nämä on kuitenkin paljon vaivattomammat, eli helppohoitoisimmat. Niin en sitä mitään kärhöä siihen nyt sit kuitenkaan. Täytyy katsoa sitten jotain muuta siihen kaiteeseen. Että nyt tähän tulee nämä. 2 rohtokatajaa. Eli nyt toi olisi niin syvä tuolla, että muuta kuin siitä alkaa täyttämään.
tässä, vaikka toi on tuolla nyt savea, niin tässä on heti sitten hiekkaittama. Sen pitäisi niin kuin pysyä kuivana, kun nyt siihen tulee se oikea multa sille. Eikä toi on tuolta noin kallella. Se tänne hiekkaa sitten se vesivalu, eli ei jää, ei ole mikään sellainen savipotero, että vesi jäisi siihen, koska se tuossa on heti hiekka täällä. Mehän täytettiin tää hiekalla tästä tämän murskeen alta. Ja tolle mä saan ihan samanlailla, eli sitten tosta kohtaa noin, niin tohon hiekkaa. Nyt katajillahan on se, että se kuiva pitäisi olla, tai ei ainakaan, että vesi seisoisi. Mutta joo, nyt tarvitsee alkaa sitten kuskaa tänne hiekkaa vähän tuonne pohjille ja sitten ne mulle. Miina vähän tuli kaveriksi tänne. Mutta olisi tämä toinenkin. Toinenkin kuoppa, eli tuolle toiselle rohtokatajalle niin kaivettu edelleen ämpäriin ja vien sillä pois sitten. Tästä tarvitsee nyt tehdä sillä lailla, että tonne on kaivannut uran, eli sieltä nyt olisi tarkoitus sitten ylimääräisien vesien mennä pois. Et kun tää on ihan savea tässä, niin sehän jäisi sitten siihen monttuun lillumaan se vesi. Ja kun jo selitin, niin toi kataja ei tykkää siitä, että se märässä lilluisi, niin tuolla konstilla nyt sitten, että mä täytän niin kuin hiekalla tuosta noin, niin se pääsee se vesi pois. Meinaa olla aika lämmin, että piti käydä ihan lyhyt hihanen vaihtamassa päälle, vaikka vähän silloin aamulla meinasin, että voi tulla viileä päivä, mutta ei hiki hatus tässä on saanut lapioida. Kisoja kuuntelen tässä samalla ja katson sitten, jos tulee jotain jännää. Nyt pitäisi tuo ämpäri tyhjentää ja sitten sit hiekkaa tänne taas tuoda tuonne pohjille ja multasäkki sitten se toi havurodo. Tuohon mä jo ton täytin. Joo, jatketaan, että saadaan tehtyä tänne. Puoli tuntia ollut nyt noin vedessä ja vähän yritän näitä juuria täältä. Täytyy hyvin varovasti. Nyt ne vois alkaa lätkimään tonne. Scheffler missaa birdie putissa tässä kolmannella väylällä ja tekee ainoastaan paarin. Sen uskaltaa sanoa, että tämä keväällä ollut yksi niitä helpoimpia tänään. Sitten kuvat kutosväylälle ja Ryan Fox 98 metriä tuo pallon loistavasti sieltä alakierteen avulla birdie paikalla. Komea veto. Todella hieno veto. Nyt saadaan hienoa kulmaa vähän tässä, miten tämä pelaa tämä reikä tänään ja kuinka tuo puu antaa pientä tuommoista tämän alle 2 metriä itse asiassa. Ja näin. Komea eagle. Hänellä kävi ehkä onni onnettomuudessa siinä mielessä, yleensä kun pallo tulee tuolta, osuu reikään, osuu tankoon, se saattaa poppia hyvinkin kauas lipusta, mutta hänellä jäi metriin tuohon. Ja nyt sitten Tapio Pulkkanen omissa kuvissamme jälleen, hienoa nähdä Tapsaakin tätäkin kautta saada välitettyä hänen peliään sinne kotisohville ja birdie putti. Hyvä matka, tuommoinen pikkusen reilu 3 metriä siinä. Komeasti sisään. Hienosti ottaa takaisin se bogi, mikä tuli korttiin laitettua aiemmin ja joo, pääsee takaisin aallon harjalle tästä. Joo, ja nyt tohon
nimenomaan, että lähtee tuonne ysireijälle, mikä taas tarjoaa pitkän yöntämisen tapalle. Hyvän mahdollisuuden tehdä birdi, jopa lähtee uittelemaan sitä iikeliäseen. Tapsa Pulkkanen nousee tämän birdin myötä takaisin -5 tilanteeseen jaetulle sijalle 11. Nyt saadaan itse asiassa ihan virallisiinkin kuviin Tapsan sama putti. Loistava strokki. Kyllä. Upea tuommoinen niin sanottu rystyyn reikki siellä, että pikkusen tulee vasemmalta oikealle. Todella komeasti hallin. Juuri tuossa ei nyt samasta linjasta tuon Rään, sitä 2 metrin puttiaan arpo siinä ja puttas sen hyvinkin selkeästi ohi loppujen lopuksi. Nyt täytyy hieman korjata tätä. Siinähän nyt olis rohtokatajat. Tosta täytyy jatkaa sitten, kun alkaa tota laittamaan. Pitemmälle ei nyt voi. Tai en tänään jala tekemään. Oli tossakin jo ihan hirmut. Mä menin 4 tollaista ämpärillistä mursketta tähän mä kannoin. Mutta siitä sekin nyt pikkuhiljaa. Huomenna saa sitten nuo penkit tuohon. En vielä, saattaisi ne nyt olla jo kuivunut, mutta antaa rauhassa kuivua. Sitten saadaan vähän tätä näköä tähän. Tai jonkinlaista. Että tällainen pikkunen edistyminen taas tänään.